Vähän mua tuo nousu jännitti, mutta onneksi nyt mennään tasaisesti. Olettaako se on vielä se Sebastianin ja Isabellan riita? Se ja Sergein temppuilu. Peppi joutuu selviämään nyt yksin. Iidakin pääsi just vasta hoidosta. Olikohan tää sittenkään hyvä idea? Sebastian katsoo niiden perään. Täytyyhän meidänkin päästä välillä vähän vapaalle. Sun varsinkin. Sä oot varmasti oikeassa. Mulla on vaan niin vaikea päästää irti ohjaksista. Eihän me sinne loppuelämäksi mennä. Kyllä ne pärjää pari viikkoa ilman meitä. Se on kapteeni Timonen täällä. Tervetuloa lennolle Havaijin lämpöön. Sää on selkeä täällä ja perillä. Hyvä. Ja aikataulussa ollaan. Niin että laskekaa vaikka penkit makuuasentoon ja ottakaa rennosti. Meillä on vielä jokunen kilometri matkaa paratiisiin. Paratiisi. Missähän se lentoemäntä mahtaa olla? Taidetaan olla kolmistaan Timosen kanssa. Kato nyt miten kaunista. Ajatellaan miten pieneltä ihminen voi tuntua kaiken tämän keskellä. Mulla on semmoinen olo, että me saadaan aivan unohtumaton loma. Kohta me syödään possua vartaassa ja tanssitaan leitkaulassa hullumuten. Kunhan ei vaan unohdeta sitten maata riippumaan tuossa palmun alla. Kuule, mä pidän huolen siitä. Hyvä, hyvä. Mitä luulet, olisikohan täällä veskiä? Mä katon sieltä. Ootko sä kunnossa? Ja vauva? Kyllä mä luulen. Mut mitä tää nyt on? En tiedä, otetaan nyt vaan rauhassa. Ai! Rauhassa! Me ollaan taas tässä tilanteessa! Taas? Voisiko joku kertoa mulle, mitä tää oikein on? Onks tää joku piilokamera? Joku sekopää kidnappas mut pakettiautossa keskellä päivää! Ja mut kans. Niin kuule aukaisee vaan oven, mutta löytiin tajuttomaksi saman tien. Oliver! Eikä sille vaan sattunut mitään! Mä en usko, että poika on sekoitettu tähän. Hemmetti. Siis mihin tähän? Tähän? No meidät on kaapattu. Mä olin lähdössä äkkilähdöllä kelailee juttuja, kun mut huumattiin taksissa. No kuka semmoista tekisi ja minkä hemmetin takia? Hyvää päivää, arvoisat matkustajat. Ei jumalauta. Tää ei voi olla totta! Sebastian, mä olisin tosta eri mieltä. Korpin poikaa ei kato yksi tunneliräjähdys pysäytä. Joten lämpimästi tervetuloa Heiskasmatkojen pakettilomalle helvettiin. Istuukos kaikki mukavasti? No, mikäs nyt yhtäkkiä noin hiljaiseksi vetää? Kuuleeks toi hullu meitä? Äläs nimittele. Kurkkaappa sinne penkin alle. Ota sieltä läppäri ja avaa se. On täällä. Onks tää se sama Heiskanen, joka ajoi Ismon päälle moottorikelkalla? Sama sekopää. Se yritti vähän aikaa sitten räjäyttää meidät. Mitä? Miksei mulle kerrottu? Heissan vaan kuulapäät ja muut kumppanit. Taas me tavataan. Ihmettelette varmaan, miten se on mahdollista. No, siellä tunnelityömaalla. Te jätitte mut kuolemaan. Ja nyt te saatte maksaa siitä. Ja mun äitini murhasta. Mä halusin kertoa sulle. Meidän täytyy nyt tehdä jotain!
Mä olen hoitanut jo kaiken. Sen kun vaan rentoudutte. Tai rukoilette. Ihan miten vaan. Hyvästi. Otti on ihan varmasti Heiskasen miehiä. Ja meitä on paljon enemmän, me voidaan valata toi ohjelma. Niin, mutta jos niillä on aseet, niin sitten tappaa meidät kaikki. No me kuollaan joka tapauksessa, jos ei edes yritetä tehdä jotain. Mennään. Mennään. Jumalauta, toi on kuollut. Eikö tätä konetta sit ohjaa kukaan? On siinä autopilotti päällä. On se saanut sairaskohtauksen? Niin, tai Heiskanen on myrkyttänyt ton safkan. No niin, nyt me ainakin kaikki kuollaan. Enpä olisi arvannut, että loppu tulee tällä tavalla. Mitä tässä nyt enää tehdään? Kohta me rysähdetään maahan tai tää purkki räjähtää. Oi helvetti, helvetti. Jotain on pakko tehdä. Täällä on hätätilanne. Kuuleeko kukaan? Paska toimii. Oh. Tuliko autopilottiin joku vika? No mut eihän se mitään, teillähän on lentäjä siellä. Se onkin kuollut. Me pudotaan! Mitä sä teet? Ethän sä osaa lentää. No Mä yritän nyt saada tämän koneen laskeutumaan. Te kaikki menette perälle ja laitatte turvavyöt kiinni. Jumalauta nyt! Noniin, vauhtia, vauhtia, vauhtia! Seppu menee. Mä olen sun kanssa loppuun saakka. Meidän vauva kuolee! Mitä tahansa, niin mä rakastan. Sebastian, jos me et enää... Sano se alhaalla, ei mitään jäyväisiä nyt.